Lantion alueen jumit vaikuttaa aika usein sinne alaselän toimintaan ja sen vuoksi se, että me pystytään palauttamaan sitä lantion lonkan relatiivista liikettä, niin se on äärimmäisen tärkeää myös sen alaselän toiminnan kannalta ja totta kai sillä on vaikutusta meidän rintakehän alueeseen ja myös alaraajoihin. Mutta nämä seuraavat harjoitteet, niin näillä saat ihan varmasti positiivisia muutoksia sinne lonkan relatiivisen liikkeen palauttamiseen ja sitä kautta todennäköisesti tunnet sen myös positiivisena muutoksina sitten siellä alaselän alueella. Lähdetään hyvin simppelistä harjoitteesta liikkeelle ja tässä oikeastaan vähän niin kuin haetaan semmoista niin sanotusti koontia, että me saataisiin se lantio rintakehän alle ja lähdetään siitä sitten vasta hakemaan semmoista pientä kyykyn kaltaista liikettä. Asetetaan stikki tuonne jalkojen takapuolelle ja tässä aloitusasennossa keppi on vähän sinne etuviistoon. Mulla on kädet täällä pallon päällä ja kun mä tuon nämä kyynärpäät tänne eteen, niin mun lavat loittonee jo automaattisesti. Mä oon nyt yläselän suhteen aika lailla optimiasennossa. Mä teen pitkän rauhallisen uloshengityksen suun kautta nyt sen takia, että mä saan sillä uloshengityksellä, kun mä teen sen ihan loppuun asti, niin siellä viimeisillä hengähdyksillä alan tuntea, kuinka mun vinot vatsalihakset muun muassa alkaa vähän niin kuin kääntää mun lantiokoria, koska ne tekee sitä, kun me tehdään se pitkä rauhallinen uloshengitys. Ei ole mitään semmoista suorilla vatsalihaksilla rutistelua nyt, vaan tehdään se pitkä rauhallinen uloshengitys suun kautta. Tunnen, kuinka täällä asento alkaa vähän korjaantua, ikään kuin lantio kääntyy sinne rintakehän alle. Mä pinän sen pienen tuntuman täällä, teen sisäänhengityksen. Lähden laskeutumaan samalla alas. Uloshengityksellä takaisin ylös. Nyt me otetaan heti keuhkot uudestaan täyteen. Ja lähdetään laskeutumaan samalla alas. Tietenkin jos me halutaan jäädä sinne ala-asentoon vähän pidemmäksi aikaa, niin me voidaan hengitellä myös täällä ala-asennossa. Näin. Mahtava liike sinne lantiokorin ikään kuin asennon muokkaamiseen. Siitä kautta me saadaan yleensä vähän rentoutusta sinne alaselkään. Ja tässä harjoitteessa tietysti kun kädet on siellä pallossa, me lähdetään laskeutumaan alas, kädet nousee ylös, niin saadaan hyvää liikettä toki myös sinne rintakehän alueelle. Ja kyykky tietenkin liikuttaa meidän jalkoja, niin siellä alkaa lonkkanivelessä, polvessa, nilkassa tapahtua jo vähän asioita. Tässä seuraavassa harjoitteessa asetutaan askelkyykkyasentoon. Mulla on nyt vasen käsi tuolla pallossa, jolloin mä tuon oikean jalan eteen. Ensimmäinen vaihe onkin lähteä täältä nyt laskeutumaan itselle sopivaan kyykkysyvyyteen. Mä näytän tämän hetken päästä sivultakin päin, mutta tämä takimainen jalka, mä pyrin pitämään sen suhteellisen suorana, mutta kuitenkin niin, ettei ala selkä mennä liikaa notkolle. Ehkä pyritään ikään kuin pitämään lantio rintakehän alla. Nyt mä kallistan tätä käännän etumaisen jalkaa vähän ulospäin, kallistan stikkiä sen etumaisen jalan suuntaan ja lähden ikään kuin kiertämään ja pyöristämään selkää. Ja kun me totutaan tähän asentoon pikkuhiljaa, eli ensin haetaan tämä perusasento, pidetään huolta, ettei takimainen jalka käännä selkää notkolle, lantio siellä rintakehän alla, käännetään vähän etumaisen jalkaa ulos, kallistetaan keppiä etumaisen jalan suuntaan,
Ja kun me päästään tähän asentoon, niin nyt me lisätään sitä hengitystä tänne. Ja voidaan vähän lisätä tätä rotaatiota myös. Vaikka me halutaan keskittyä nyt ennen kaikkea sen lantion ja alaselän alueelle, niin siltikin kun mä lähden lisäämään sitä rotaatiota siihen keppiin, hengitän sisään ja ulos. Ja katsotaan vielä harjoite sivulta päin. Kun mä asetun tähän askelkyykkyasentoon, pyrin olla vahva sieltä yläraajasta. Pidetään huolta, että ei ole selkä notkolla, vaan vähän tuo tuota lantiota tuonne rintakehän alle. Takimmainen jalka ei täytyy olla ihan lukkoina, mä pidän sen mahdollisimman suorana. Ja nyt mä lähden kääntää etumaisen jalkaa auki. Kallistan etumaisen jalan suuntaan. Pääsen siihen venytys loppuasentoon. Nyt tuntuu mukavasti venytystä vähän joka paikassa. Ja nyt mä rupean hengittämään täällä pitkiä rauhallisia uloshengitys, sisäänhengitys, syklejä. Ja jos mä haluan, niin sitten mä vielä lisään tätä rotaatiota sinne. Ja vaikka toi yläraajan liike totta kai vaikuttaa sinne olkaniveleen, lavan alueeseen, sinne rintakehän alueelle, niin sillä on myös vaikutusta sinne, mitä tapahtuu siellä keskivartalon alueella, ikään kuin täällä kyljissä, ja siitä kautta tietysti myös siellä lantiossa. Eli kannattaa lisätä se rotaatioliike sinne, jos se on vaan itselle sopiva. Ja tässä viimeisessä harjoitteessa nyt sitten voi olla, että tarvitsee vähän ekstra tukea, jos tarvitsee, niin asettuu sitten vaikka seinän viereen niin, että saa vähän toisella kädellä tukea sieltä. Stikki antaa tukea jonkin verran. Tuodaan toinen jalka tämän toisen jalan päälle. Semmoiseen asentoon kun pystyy. Ja tässä ei tarkoitus ole mennä hirveän syvälle. Ei tarvitse lähteä kyykkyyn oikeastaan juuri yhtään. Tukijalan polvi on vähän koukussa täällä ala-asennossa, mutta ei tarvitse hirveän syvälle mennä. Ja kun tämä asento löytyy, tasapaino löytyy, niin me lähdetään tekemään tähän nytten hengityksen rytmittämänä sisäänhengityksellä. Noustaan ylös, uloshengityksellä laskeudun alaspäin. Kun mä tuun ylös, tulee sisäänhengitys. Mä ajattelen vähän niin kuin ulkokiertoa. Ulkokiertoa, mä saan tilaa sinne lantioon. Rintakehän alueelle se hengitys luo tilaa. Ja kun mä laskeudun alaspäin, tulee ulos hengitys. Ikään kuin rutistun kasaan. Tuolla lonkassa syntyy sisäkiertoa, kun mä tuun tänne alaspäin. Ulos hengitys silloin sisäänhengityksellä. Ylös syntyy ulkokiertoa. Näin. Ja syy, miksi me halutaan nyt ennen kaikkea pitää niitä käsiä vähän siellä edessäpäin, on se, että tulee ikään kuin käsilläkin pieni kurotus sinne. Ja nyt oli siellä sitten seinätuki, se on paljon helpompi pitää tasapainoa kuin seinästä tuki, niin kuitenkin tämä käsi kurottaa. Yläasennossa tulee se sisäänhengitys, ulkokierto, ja kun mä laskeudun alas, tulee uloshengitys, sisäkiertoa tapahtuu siellä lonkan alueella. Ja tosiaan tarkoitus ei ole päästä syvään kyykkyyn, vaan me halutaan tätä liikettä siinä nyt enemmän. Liikutaan sieltä yläasennosta. Ehkä sinne noin maksimissaan 60 asteeseen, ei yhtään enempää. Tietysti jos haluaa mennä syvemmälle ja se tuntuu hyvältä, niin saa mennä. Mutta nyt syvyys ei ole tässä nyt se oleellinen, vaan se, että me saadaan sillä hengityksellä tilaa sinne lantioon, saadaan sitä lantion relatiivista liikettä sitä kautta parannettua, ja se alkaa näkyä siinä todennäköisesti myös
miltä susta tuntuu siellä alaselän alueella. Ja näillä kolmella harjoitteella me saadaan ihan varmasti riittävästi oikeanlaista stimulusta sinne, että siellä alkaa kudokset, lihakset, hermosto uudelleen oppia, jolloin se perusasento alkaa olla helpompi kannatella ja kaikki liike siinä jalkojen varassa helpottaa.